มาใหม่ค่ะยมาศตตู่อเวยสองปีลูกกูยังแกพนระอยนาเปตีูยนแล้วนี้ทั้งหมดทั้งมวลเขาได้16 กิโลโอ้ยมิตสตันมีการต้นเนี่ยเหลือเอโรโยกูซิเซตเตมันยุคสโตอิสต์กูสโตอิสต์เอโรอันนี้ซอลก่อนอันนี้ซอลก่อนอันนี้ซอลก่อนยูฮาโอ้เสียวไม่ทำไม่ได้Voiko tosta tulla kymppiä? Ja sit jos tulee vähän aina isompi, pitäis tulla aina niin... Voitako mitään? No ei. Kun nyt vaan, no niin. Missäs ne nyt on ne suratarvat? Missä ei ole? Ai niin, ne on pantu jo pois tuonne huolta. No nytkös minulle ei ole enää mitään? Ei. Mitäs noi on noja tuolla? Ha? Mitäs noi kirikuoret pitää, on? Pitää tarkistaa uudestaan, jääkö mitään sitten. Ahaa, ai se katot. Ai viimit huuk löi. Me jää huuk. Se on kuitenkin nyt. Me huuk sakpai löi. Kanaan bii jab dai. Tii bap song, tii man bii jö sut. ที่สามีซื้อมันมีอยู่ซองหนึ่งพิเศษเนี่ยบีจับได้สรุปบีก็ไม่ถูกเลยไอ้แต่ห้องกี่หรือแต่ตุ๊ดแต่เจ๊เลยนะก็ได้ของนี่ขวานอันนี้ไม่ยากให้อันนี้ไม่ยากก็ให้อันนี้เป็นซองซองบีดูอันนี้ได้500 ยูโรค่ะบีดูแล้วเมื่อกี้แล้วก็อันนี้เป็นช็อกโกแลตแล้วก็อันนี้ไม่รู้Sehän on katto. Tottahan toki kaikki, katso vaan kaikki pois. Mä duukan löi. Kunhan tarpeen vaan, että päästään niinku viihtymään näihin raaputuksiin. Suoi maak löi. Tung tau, ui. Nalak maak. Onpa sepe. Eikö se nätti? On. Se on nätit. Sun haa pelaa. Ne on varmaan lämpöisetkin. On. Minusta tuntuu. Joo. Ne on jotenkin niin pehmoisen. Sun haa pelaa nyt ään. Kuori. Mitä? Kiitos paljon. Mitä sekä? Pang. Laita sinne nyt nuo arvat ja haet ne pois itsellesi. Ei. Ota, en mie niitä. Sinun. En mie viitti mennä hakemaan. Niin, lokka tai pen chocolat. Poita me dai. Mä se pen nang faa, ha. Enkeli, pasa fin. Lokka saa thai kyky nang faa, näillä. Enkeli. Niin. Mä tuon mä duun niin.